Niin, ehkä me aloitellaan. Tervetuloa kaikki tänne seuraamaan tämän vuoden viimeistä 10. hyvinvointisarjan luentoa tässä kirjallisuus- ja yhteiskuntasarjassa. Tänään meillä on aiheena elämäkerrallinen kirjallisuus. Hyvin ajankohtainen aihe monella tavalla sekä kirjallisuudessa ja yhä enemmän myös kirjallisuuden tutkimuksessa. Ja meidänkin täällä kollegiumissa on itse asiassa useampi tutkija, joilla sattumalla tai vahingossa on tähän aiheeseen liittyvää kirjallisuutta pöydillään. Että tämä on niin sellainen aihe, missä nyt tällä hetkellä näyttäisi tapahtuvan aika paljon. Puhujina meillä on taas kirjailija ja tutkija. Kirjailijana Riikka Pelo, helsinkiläinen kirjailija ja elokuvataiteen jatko-opiskelija, jonka toinen romaani Jokapäiväinen elämämme voitti Finlandia-palkinnon vuonna 2013. Tutkijana Päivi Kosonen, yleisen kirjallisuustieteen dosentti Helsingin, Tampereen ja Jyväskylän yliopistoista, myös kirjallisuusterapeutti. Hän opettaa kirjallisuutta ja kirjoittamista sekä ohjaa erilaisia kirjoittajaryhmiä kehittelemään kokemuksellisen kirjoittamisen menetelmiä. Kirjoittamisen menetelmällä. Myös toimii myös kriitikkona ja näin edespäin. Olen Noora Hämäläinen, mä toimin tässä pikkasen puheenjohtajana tarpeen mukaan. Mutta otetaan ensin esitelmät ja sitten pikkasen keskustelua. Jos joku teistä ei ole saanut tämmöistä palautelomaketta, niin meidän tiedottaja on tehnyt tämmöiset palautelomakkeet, jossa voi vähän antaa palautetta tästä hyvinsarjasta ja myös esittää toivomuksia siitä, että minkälaisia yleisövuorosarjoja saattaisi toivoa esimerkiksi ensi vuoden. Mutta aloitetaan nyt Riikka. Kiitos. Hyvää loppuiltapäivää tai alkuiltaa, miten tämä nyt haluaa tulkita tämän hämärän rajamaailman hetken tai sinisen hämärän hyssyn hetken. No, kiitos paljon tuosta luentosarjalle. Mulla ei ole nyt otsikkoa tuolla taustalla, mutta se ehkä mun erilainen elämänkerrasta fiktio on epäjatkuvuus ja katkos ja kesuura jokapäiväinen elämämme romaanin muodon ja sisällön kehittelyssä. Eli puhun siis todellakin tänään jo kohta 2 vuotta sitten valmistuneesta romaanista jokapäiväinen elämämme, joka varmasti voi todella luokitella elämänkerralliseksi fiktioksi kirjallisuudeksi. Teos kytkeytyy venäläisen runoilijan Marina Tsetaevan ja erityisesti hänen tyttärensä Ariadna Efronin elämään ja rakentuu heidän suhdettaan valottaen muutaman tarkasti valitun ja piirretyn toisiinsa rinnastuvan ajanjakson varaan. Romaanin keskeisin teema on äidin ja tyttären väliset erilaiset siteet ja niiden solmut, katkeamiset ja mahdolliset korjautumisetkin. Koitan avata puheenvuorossani sitä, millainen suhde historiallisen taustan omaavien romaanihenkilöiden elämänkerrallisen materiaalin ja romaanin kerronnallisella ratkaisulla on. Tämä toivon mukaan myös avaa osaltaan kysymystä siitä, miksi romaani oli kirjoitettava juuri näihin historiallisiin henkilöihin pohjautuen ja millä perusteella kirjailija otti alun perin omiin käsiinsä oikeuden heistä kirjoittaa. Tämänpäiväisessä puheenvuorossani pohdin erityisesti romaanissani ilmeneviä erilaisia epäjatkuvuuden ja katkoksellisuuden figureja ja muotoja, joita iltapäivän toinen puhuja Päivi Kosonen on mielestäni erinomaisella tavalla tutkinut oma elämäkerrallisen kirjoittamisen osalta teoksessaan Elämät sanoissa, eletty ja kerrottu epäjatkuvuus Savarten, Durasin, Procrien ja perheteksteissä. Mutta ehkä oli äsken taas puhetta näistä menneisyyden teksteistä. Itselleni se on säilynyt tuoreena. Ja näin, että siinä käsitellyt asiat koskevat monin tavoin myös elämänkerralliseen kertomiseen, sen traditioihin ja moderneihin variaatioihin liittyviä kysymyksiä, joista ehkä hän tulee puhumaan itse tänään lisää omasta näkökulmastaan. Ja teos tosiaan kuului omaan lukemistoon, kun kirjoitin romaanien. Kuten Päivi tuo kirjassaan esiin, elämästä kertomisen traditiossa on historiallisesti painotettu tiettyä eheyden ja yhtäjaksoisuuden konventiota. Elämän moniainisuus kutoutuu aukottomaksi kertomukseksi henkilön elämän ja kehityskulun merkityksellisten vaiheiden kuvaamisen ympärillä. Kerronnallinen jatkuvuus rakentuu juonen kaltaisesti kausaliteetin
ketjuntuvien tapahtumien syy- ja seuraussuhteiden, mutta usein myös eheän ja itsestään tietoisen ja itsensä tuntuvan minäkäsityksen varaan. Kuten toki myös klassisen aristotelisen draaman ja juonikäsityksen perustalle rakentuvassa romaanikerronnassakin usein. Moderni autobiografia taas, kuten usein myös moderni proosakin, esittää elämän pirstaleisempana, epäjatkuvana, aukkoisena ja katkoksellisena, jäljitellen siten inhimillisen kokemuksen muotoja modernin maailman sotien, vainojen, erilaisten teknologisten, sosiaalisten ja kulttuuristen mullistusten ravistelevassa otteessa. Jos nyt tällaista vastakkainasettelua enää voi sinänsä harrastaa, mutta lähdetään tästä. Modernin kertomuksen minä on myös ristiriitaisempi, ennen muuta psykoanalyyttisen ihmis- ja kielikäsityksen leimaama. Tietoisen ja tiedostamattoman jaettu, itselleen puoliksi tuntematon ja hallitsematon olento, joka ei ole enää varma edes omasta olemisesta. Oma romaanini peilaa todellisten henkilöiden kuviteltua kokemusmaailmaa nimenomaan modernin kerronnan muodoista ja keinoista tietoisena, modernin kokemuksen pirstaleisuutta kielen keinoin tutkien. Tähän pyrki myös romaanini toinen päähenkilö, Marina Tsvetajeva, omassa runoudessaan. Hän tahtoi antaa kielen ja muodon kokemukselle maailmassa, joka oli hajonnut maailmansodan ja vallankumouksen myötä. Kokemukselle ajasta, joka oli mennyt sijoiltaan. Kieli itse oli menettänyt kykynsä ilmaista niitä repeämiä, joita maailma ihmisiin löi. Runoilijana Tsvetajevan oli löydettävä uusi kieli, uusi rytmi kokemuksille mitattomassa ja mielettömässä maailmassa. Omassa romaanissani tutkin tätä historian, inhimillisen kokemuksen ja psyyken sekä kielellisen ilmaisun ristivetoa äidin ja tyttären suhteen valossa, monikerroksisena mielen, ruumiin, kokemuksen ja kielen asiana. Ja siis proosan, fiktion ja romaanikerronnan keinoin. Henkilöhahmon olemisen ja kokemisen ehtoja, mieltä ja luonnetta kielen kautta avaten ja jäsentäen. Romaanina jokapäiväinen elämämme kertoo ennen muuta äidin ja tyttären välisestä rakkaudesta viime vuosisadan alun sotien ja diktatuurien repimässä Euroopassa. Ajallisesti teos rajautuu pääasiallisesti 3 elokuun lopun ajanjaksoon. Muutamiin päiviin vuosina 1923, 1939 ja 1941. Rinnastamalla näiden ohimenevien päivien tapahtumien vuoroin sekä runoilijan äidin Marinan että hänen tyttärensä Aljan näkökulmista tutkin siteitä, jotka pitävät heitä kiinni toisissaan, sekä sitä, mikä nuo siteet katkaisee. Romaanini kuvaa myös sitä, miten äidin ja tyttären suhteen dynamiikka heijastuu ja elää heidän muissa rakkaussuhteissaan, mistä kyky rakastaa muodostuu. Tämän myötä romaani on kuvaus emotionaalisista suhteista perheessä, joka on sisäisesti säröytynyt, mutta säilyttää sisäisen yhteytensä siinäkin vaiheessa, kun Stalinin ajan terrorikoneisto koittaa tulota sen. Historiallisilla murroksilla on päähenkilöideni elämänkulussa ja romaanin sisällössä osansa, mutta itse olen ennen muuta koettanut teoksessani antaa kielellisen muodon henkilöideni pinnanalaisille ja jatkuvassa liikkeessä oleville psykologisille vaikutteille, emotioille ja affekteille, jotka ajavat heidät irralleen toisistaan, ymmärtämättömyyteen, torjuntaan, syyllistämiseen ja tuomitsevuuteen ja sitä kautta kyvyttömyyteen ottaa rakkautta vastaan. Nämä ovat asioita, jotka nousevat esiin omaelämäkerrallisessa materiaalissa eri tavoin, mutta myös kätkeytyvät ja mykistyvät sanojen ja tekojen ja rivien väliin. Tällaisiin aukko- ja haarakohtiin olen koettanut sitten kirjailijana sukeltaa inhimillisen kuvittelukyvyn varassa. Haluten näiden siteiden ja niiden katkoskohtien kautta kuvata erityisesti sitä, kuinka Arianan, eli tyttären, runoilijan tyttären minuus ja kieli rakentuu suhteessa äidin peiliin ja projisointeihin, mutta myös irtautumiseen ja erontekoon, joka on välttämätöntä, jotta ihminen kasvaisi aikuisuuteen. Kielen ja minuuden muodostuminen äidin ja tyttären suhteen intiimin vastavuoroisuuden valossa on siis romaanin keskeinen teema. Ja se on ollut myös toiminut fiktion syntymisen ponnahduslautana. Ja tätä teemaa teos valottaa monelta eri puolelta, tarkkaan valittujen elämän taitekohtien kautta. Siksi keskeistä proosan syntymisen kannalta on myös henkilöiden kielellisen olemisen ja rytmin seuraaminen juonen kausaliteetin sijaan. Myös historia, sen murroskohdat, näyttäytyvät henkilöiden kautta elettynä ja koettuna, ihon pinnalta ja sen alta, heidän hengityksensä ja sydämen lyöntiensä rytmissä. Fiktiivisen kerronnan ja proosakeinojen
proosakielen erityiskeinojen varassa. Marinan ja Aljan näkökulmat rinnastamalla kuvaa myös kahden aikakauden taidetta, heidän jaettua kokemustaan ihmisiä kahden ajan ja kahden kielen välissä. Henkilöni rakentuvat ennen muuta näin suhteessa toisiinsa, suhteessa kieleen, joka heidän välillään virtaa, ja suhteessa historiaan, sekä näkyviin että näkymättömiin välituloihin, jotka usein murtavat ja katkaisevat sen, mikä voisi olla merkityksellistä, voisi viedä kohti eheää narratiivia, historiankirjoitusta, elämäkertaa. Henkilöni siinä ajassa ja paikassa, joissa heitä kuvaan, ovat historiallisen repeämmän reunalla. Katsoivat he sitten sen syvyyksiin, kuten Marina runoilija tekee, tai ovat katsomatta, sulkevat silmänsä, kuten Aalio koittaa tehdä. Tätä korostavat myös kerronnalliset valintani. Maailmaa tarkastellaan tiukasti romaanihenkilöiden kuvitellun fiktiivisen kokemuksen valossa. Minä kertojan tai henkilön kokemusmaailman kautta tiukasti fokalisoivan vapaan epäsuoran näkökulmakerronnan välityksellä, ilman kertojan ohjaavaa ja selittävää otetta ja historiallistamista. Nämä modernin kerronnan leimaamat tekniikat korostavat koettua ja elettyä, haurasta ja epävarmaakin kokemusta, selostavan ja historiallistavan, ja eheästi juonellistavan ja merkityksellistavan kaikkitietävän kertojan otteen sijaan. Tätä on useasti minulta kysytty, että miksi siellä ei kerrota, ei taustalliseta historian tapahtumia, vaan on mentävä henkilöiden mukana. Tässä on ehkä yksi selitys sille asialle. Romaanin yksi tärkeimmistä perustoista on Marina Tsvetaevan ja hänen tyttärensä Aljan yhteisessä, mutta keskenjääneessä kirjahankkeessa. Haluan tänään nostaa tämän keskeytyneen, itse asiassa silvotun kirjan motiivin tarkastelun keskiöön. Toisaalta juuri esimerkkinä mainitsemastani epäjatkuvuuden ja katkoksellisuuden kysymyksestä, mutta myös esimerkkinä siitä, millä tavoin romaanin fiktiivinen aine suhteutuu ja lomittuu elämäkerralliseen ja historialliseen ainekseen. Kun Marina Tsvetaeva ja hänen tyttärensä Arianna vuonna 1922 muuttivat sotakommunismin näännyttämästä Moskovasta Eurooppaan, Berliiniin ja Prahaan, kirjoittivat he Tsvetaevan kirjeiden mukaan yhteistä kirjaa, jonka kaltaista ei ole koskaan aikaisemmin kirjoitettu. Se tulisi olemaan äidin ja tyttären yhteinen kirja. Kirja, jossa heidän molempien äänet olisivat yhteen kietoutuneet. Kirja tulisi kertomaan totuuden Venäjän vallankumouksesta. Sielun totuuden, kuten Marina julisti kirjeenvaihtoystävälleen nuorelle Alexander Bakkarille keväällä 1923. Se taiva yritti saada sitä julkaistuksi jo kesällä 1923, mutta ajautui Berliinin venäläisen kustantajansa Helikonin kanssa ristiriitoihin. He vaativat häntä jättämään pois politiikan. Se taivan mielestä se olisi ollut teoksen väkivaltaista silpomista, sen sielun silpomista. Kesän loppuun mennessä kirjahankkeesta ei enää löydy mainintaa kirjeessä, jotka siis olivat itselleni pääasiallisia lähteitä kirjaa kirjoittaessa. Tilalla ovat tiedot muutosta Prahaan, tekeillä olevasta näytelmäkirjoituksesta, uudesta rakkaudesta. Sitä taivan omat muistelmat Moskovasta, vallankumouksen ja sotakommunismin ajalta on kuitenkin julkaistu postuumisti nimellä suomeksi ehkä käännettynä maanpäällisen tai jokapäiväisen elämän enteet tai ennusmerkit. Tässä saksalainen versio siitä, jonka mä olen aikanaan löytänyt Berliinin muurin jälkeisenä Berliinin Prenzlauer Bergin vanhasta divarista. Tämä on ollut ehkä yksi kimmoke sille, että kirja olen joskus lähtenyt kirjoittamaan. Tässä on siitä englanninkielinen vähän laajennettu versio. Mutta näissä teoksissa luvattua tyttären ääntä näissä päiväkirjoissa tai muissa muistelmakappeleissa ei varsinaisesti ole. Vaikka kirjeet tietävät kertoa, että Marina kirjoitutti Aljalla muiden kirjoitusharjoitusten lisäksi kirjaan ajateltuja katkelmia emigraation alkuvaiheessa lähes päivittäin. Joitakin Aljan lapsena kirjoittamia fragmentteja on säilynyt, ja täälläkin ehkä ihan sirpaleisesti silloin tällöin tulee jotakin dialogin pätkää esiin, mutta ne tai muut se taiva liittyvä tutkimus ei kerro, mitä näille muistiinpanoille ja kirjoitusharjoituksille ja kirjaan ajateltujen tekstien kohdalla tapahtui. Mitä niille kävi? Aikuinen Alja on julkaissut jonkun verran. Arianna Efron on julkaissut äitinsä muistelmien yhteydessä joitakin fragmentteja näistä lapsuuden teksteistä, mutta ei ikään kuin sitä puolikasta kirjaa ei missään ole. Ja tästä lähtee sitten liikkeelle tosin minun oman
oman romaanini myöskin. Erityisesti tämä romaanin Tsekoslovakia sijoittuva vuoden 1923 jakso kytkeytyy tähän keskenjääneeseen tai kadonneeseen kirjaan. Tässä osiossa rakennan kuvitteellisen kertomuksen siitä, mitä elämäkerrallisesti ja historiallisesti todella kirjoitetulle keskenjääneelle kirjahankkeelle olisi voinut tapahtua äidin ja tyttären elämän puitteissa. Toisena lähtökohtana fiktiiviselle tulkinnalleni olivat Marinan avoimet kommentit myöhemmissä kirjeissä siitä, kuinka Alja, joka oli siihen asti ollut kuin hänen oma kaikunsa, oli muuttunut vieraaksi ja tavalliseksi lapseksi. Myös Aljan aikuisia muistelmissa kipeänä säilynyt kokemus äidistä vieraantumista tulee esiin voimakkaasti juuri tuohon samaan syksyyn liittyen. Toisaalla kirjeessään Boris Pasternakille Alja sanoo: äitini rakasti minua 2 kertaa elämässäni. Ensimmäisen kerran, kun olin pieni tyttö, ja toisen kerran, kun olin vankileiri. Nämä ovat elämänkerrallisista aineistosta löytyviä sydänlauseita, jotka toimivat lähtökohtani sille, miksi minun oli kirjoitettava romaani juuri näistä 2 historiallisesta henkilöstä ja heidän suhteestaan ja sen murtumista. Halusin lähteä selvittämään, minkälainen kokemus on oltava siellä. On oltava tällaisten lauseiden, tällaisen ajatuksen taustalla. Mutta halusin peilata siihen tietysti myös omaa ymmärrystäni äiti- ja lapsisuhteen erityisyydestä modernin kokemuksen puitteissa. Toki nämä lauseet sitten kysymykset kannattelevat koko romaania, sitä fiktion johtavia kysymyksiä niin äidin ja tyttären suhteeseen liittyen. Omassa kertomuksessani halusin lähteä tutkimaan, miten tämä aiemman symbioosin tilalle kiittyvä tunne vieraantumista tulee esiin jo yhteisen kirjan kirjoittamisen vaiheissa ja sen keskeytymiseen liittyvänä asiana. Olin jo aikaisemmin päätynyt kirjoittamaan äidin ja tyttären viimeisistä yhteisistä päivästä ennen ensimmäistä eroa Aljan lähtöä kouluun sisäoppilaitokseen Määriin. Mutta myös etsinyt tapaa ja kieltä kirjoittaa Aljan lapsuuden hetkistä tapahtumista, jotka kiertivät Irina sisaren kuoleman ympärillä. Surusta, jonka tulkitsin sekä yhdistävän että erottavan äidin ja tyttären. Asiana, joka heidän suhteessaan, sikäli kuin se on kielellinen ja näyttäytyy erilaisena kielen ja ilmaisun kommunikaation, kielen ja ilmaisun ja kommunikaation katkoksina. Tätä olin tarkastellut myös aikaisemmin, Svetaevan oman tätä kysymystä Irinan toisen tyttären menetyksestä olin aikaisemmin tarkastellut myös Svetaevan oman runouden osalta, kun opiskelin täällä yleistä kirjallisuustiedettä yli 20 vuotta sitten. Ja ne kaiut ehkä jollakin tavalla edelleen sitten olivat läsnä tuolla romaanissa. Mutta tavallaan kaikki tämän teoksen oma sisäinen katkoksellisuus ja epäjatkuvuus perustuu tähän murtumaan ja tämän murtuman tällaiseen kahdentumiseen näiden henkilöiden kokemusmaailmassa. Romaanin kannattelevana motiivina on naisen kokemus oman lapsen menettämisestä. Tosiaan kahdentuneena sekä Alja että Marina menettävät oman lapsensa, vaikkakin erilaisissa olosuhteissa ja eri aikoina. Pyrin kuvaamaan sitä, kuinka tällainen kokemus ja sen käsitteleminen vaikuttavat heidän väliseensä rakkauteen. Vältelen kuitenkin suoria ja osoittelevia syy- ja seuraussuhteiden solmia ja etsien tiedostamattomampia affekteja kielen, mielen ja kehollisuuden reuna- ja raja-alueilta, sieltä missä kieli ja ehkä myös rakkaus loppuu. Kirjoittamisprosessin myötä nämä motiivit alkavat kulminoitua aiheemaan keskenjääneestä kirjasta ja lopulta myös silvotusta kirjasta, hälytetystä muistiin. Romaanissa, kuten kirjojen perusteella myös heidän todellisessa elämässään, kirjaa oli todellakin kirjoitettu päivittäisenä kirjoitusharjoituksena läpi Vyzenoriin kylässä Tsekoslovakiassa vietetyn kesän. Ja näiden tekoa äiti ohjasi ja hän muokkasi tyttären tekstejä. Marina kohdistaa tyttärensä kirjassa suuret odotukset. Alja on onnen ihmelapsi, josta on tultava venäläisen proosan suuri naiskertoja. Tähän suuruuteen hän kouluttaa 10-vuotiaista tyttöä samoin kuin hänen oma äitinsä oli kouluttanut hänestä suurta pianistia. Vuodelle suuntautuvan yhteisen retken aikana äidin ja tyttären välille syntyy konflikti. Äiti korjaa ja samalla pahaa tarkoittamatta ivaa tytön tekstiä, sen ilmaisuja heidän vieraansa nuoren Rogeritsin edessä. Miehen ihastunut äiti ei huomaa edes epälojaa ja käyttäytymistään tytärtään kohtaan. Tyttären silmissä äiti pettää koko heidän siihen asti sen suhteen kaikki ehdot ja salaisuudet. Yhdessä vaitiaitun sanomattoman suun ja syyllisyyden Irinan kuolemasta. Välikohtauksen jälkeen tyttö katoaa. Myöhemmin käy ilmi, että hän on äidilleen lähes kostoksi silponut ja hävittänyt tuon karkkeiden aikana omat muistivihkonsa, oman osuutensa kirjoista, äidin tärkeimmän aarteen.
Tytöllä äidin ele ja teko pysyvät anteeksi antamattomina pitkän aikaa, mutta syvin tuska ja suru myös käsittelemättöminä, koteloituina ja mykistettyinä. Ankaralle Arjalle äidin rakkauden rajat, sen riittämättömyys ja narsismi näyttäytyvät ensi kerran tällä hetkellä. Mutta se, mistä Arja ja Marina eivät oman tulkintani mukaan kumpikaan kykene Moskovan kirjassaan kirjoittamaan, on Irinan kuolema. Side ja sen katkeaminen liittyvät kaikki tähän jaettuun ja sanomattomaan suruun ja kyvyttömyyteen jakaa sitä sanoin tuossa elämänvaiheessa pitkään aikaan myös myöhemminkään. Näin siis romaani fiktion keinoin rakentaa tulkintaa henkilöiden elämästä. Ja tulkinnassa tosiaan ja kuvitelmasta on siis kyse. Tällaista hävitystä muistikirjojen tuhoamista elämäkerrat eivät tosiaankaan tunne. Mutta itse kuljetan siis kertomusta historiallisten yksityiskohtien, tarkkaan tutkittujen historiallisten yksityiskohtien ääneltä kohti tätä täysin kuvitteellista ja sellaisena hyvin affektiivista tapahtumaa ja sen seurauksia. Ja tämä tosiaan on ehkä selvin esimerkki siitä, millä tavoin elämäkerralliset aiheemmat ja faktat taittuvat kuin valonmatka prismassa fiktioksi kuvitelmaksi ja oman itsenäisen muodon omaavaksi kertomukseksi. Nimittäin tämän episodin lisäksi Arjan keskenjäänyt kirja on teoksessa myös toisessa, ehkäpä vielä suuremmassa roolissa, omana fiktionaan. On kyse Arjan omasta kirjasta, jonka teoksessani annan hänen kirjoittaa äidinsä kuoleman jälkeen, anteeksi antamisen jälkeen. Mutta myös vasta siinä vaiheessa, kun hän on menettänyt itse oman lapsen, kokenut väkivaltaisen keskenmenon, tullut murretuksi ja silvotuksi sekä henkisesti, ruumiillisesti, sukupuolisesti, että kieleltään ja minuudeltaan. Vasta sitten annan hänen löytää oman menetetyn lapsen äänensä, lapsen runouden hetkelliset keveätkin muistut. Vasta aikuisesta Arjasta ääriolosuhteissa, kivun ja uupumuksen keskellä, esiin nousema lapsen äänen kautta, muuten puhumattomaksi jäävä Irina sisaren kuolema voi tulla kerrotuksi. Tämän niin sanotun Arjan kirjan kirjoittamisen koin omaksi kirjailijan velvollisuudekseni. Siinä vaiheessa, kun olin Arjan myöheisempien kirjeiden, juuri Pasternakille osoitettujen kirjeiden äärellä, tullut ikään kuin kutsutuksi hänen elämäntaa tarinansa aukkojen ja solmukohtien ja kysymysmerkkien äärelle. Minun oli kirjoitettava Arjan keskenjäänyt kirja, annettava hänelle mahdollisuus kirjoittaa oma romaaninsa, annettava hänelle hänen oma runoilija-äidin varjon ja äänensä. Tätä kirjaa kirjan sisällä nimitän hengitysrauhaksi. Kirja koostuu lyhyistä proosarunomaisista, osin säkeellisiksi purkautuvista lapsuuden fragmenteista, jotka pyrkivät tavoittelemaan Marinan kuvaamaa sielun totuutta, vallankumouksesta ja heidän elämästään sen jälkeisessä Moskovassa. Toisaalta se on äitinsä taitavan jäljittelijän lyyrinen proosarunomaan, jossa tytär lunastaa oikeuden omaan kieleensä. Mutta tekstissä on ennen muuta kyse lapsen totuudesta, niin hetkessä kuin kuvitelmissaankin elämän lapsen omista subjektiivisista, mutta voimakkaasti ja läheltä eletystä hetkistä, lapsen historiasta. Samalla kertomuksessa korostuu Arjan suhde kieleen, oman kielen syntymiseen, ruumiillisessa, toisaalta vapaassa ja kannustavassa, mutta myös alistavassa ja jähmettävässä suhteessa, alistuvassa ja jähmettäytyvät näissä suhteessa äiti. Arjan kirja, hengityslaulu, jonka nimi tulee äidin tavasta opettaa lapselleen vokaaleja sylissään, alkaa varhaislapsuuden ensimmäisistä muistikuvista, joissa olen hakenut jonkinlaista kielen, rytmin ja ruumiillisuuden jäsentämään kokemusta ennen varsinaista kieltä, eli sitä, jota Julia Kristeva kutsuu psykoanalyysin värittämässä kieliteoriassaan semioottiseksi vaiheeksi, eli sitä, kun lapsi on vielä yhtä äidinsä kanssa, eikä hänellä ole käsitystä omasta itsestään. Ja menemättä Kristevaan sen pidemmälle tässä yhteydessä, tässä paikassa, niin mä enemminkin luen yhden katkelman näistä hyvin varhaisista muistikuvista, jotka kuitenkin ovat ikään kuin aikuisen Arjan konstruktioita, kielellisiä konstruktioita tilasta, jossa ei ehkä kuitenkaan ole, siinä kokemuksessa vielä ei ole kieltä kovinkaan paljon. Hiekka imee öisen sumun ja kovettuu kuin tärkki, ja yö ja päivä erottuvat toisistaan. He saavat kasvot, käsivarret, ruskettuneet jäsenet, jotka ottavat kiinni. Pitsihelmat, jotka kääritään ylös, kun vedenraja kohoaa. Varpaiden välit kortteita ja mustaa hiekkaa täynnä. Talosta rantaan ja takaisin. Aina jonkun syli, kenen tömisevät jalat, kenelle kuuluu tämä laulava ääni. Nopea laukka halki terävien kivien. Vesi nousee ja maito, kahvi on valmista ja tsaikkaa voileipiäkin kohta. On aika, mutta onko rassia? Rassia, sitä pitää panna tulemaan. Se vie monta päivää ja haisee. Niin ihanalta se haisee.
hölkyn kölkyn vasten parhakasta vatsaa, pellavaöljyn hajuista ja leivän tuoksuisia pulleita rintoja, joista ei tule maitoa vaikka kuinka imee, tureella tulee silti kylläistä, suu täynnä kun sen avaa, sylejä joihin nukahtaa, mutta nimiä ei vielä kellään. Vain puheiden rytmit, tuolla matala ja leppeä, tuolla karhea ja kiivasta, suurien lintujen puhetta. Oletteko valvoneet koko yön, kunnes aurinko nousi ja kivet vaihtoivat väriä? Emmekä silti huomanneet, että tämä on uusi päivä ja aika kului. Arvuusia, ottakaa tästä. Voi sinua aina meistä huolehtimassa. Rutulaumasta, ihana lauma, minun perheeni. Sinun vuoksesi tulemme ja meren. Ne ovat sama asia. Voi teitä, rakkaat lapset. Kohta itken taas. Ja tässä toinen meren, satama, kuolema, vuori. Eikös murehdimme? Täällä ei surut asusta. Ei, täällä juodaan nektaria ja syödään valkoista leipää. Ota tästä. Sinun pitää saada tarpeeksi nestettä. Voisin juoda koko meren minä tarvitsen nyt. Tämän tyttösen juon suihini, hyvällä tuulella tänään. Mitä tähtäseni, pikku najani, kauheasti jo jokertaa ja painaa kuin hevonen. Hippopotamus, minä otan hänet, jolle sinä jaksa. Miksen jaksaisi? Kerran sitä on kesä, lämpöiset yöt ja tällaiset aamut. Aamut ovat täällä parhaita ja valkoinen leipä, turkkilaisten kahvi. Porot jäävät hampaiden väliin, mutta eihän sitä pidäkään juoda pohjaan asti. Ei kaikkea pidä. Katsokaa nyt tuota riemua. En ole nähnyt toista lasta, joka olisi niin onnellinen siitä, että on herännyt tähän maailmaan. Kumpa pystyisi samaan. Niin onnellinen, että voisi ratkeaa pelkkää rakastavaa iloa. Ettei maailma tuota onnea ottaisi pois. Miten pontevat pikkujalat. Kohta hän jo juoksee, minun soturi. Katsokaa noita silmiä, kuin vanhalla miehellä. Runoilijan katse, vaikka ei osaa vielä sanakaan. Ei oota, ei aata. Kun hän syntyi, onni yhtä suunnaton kuin meri. Yhtä lailla kaikkialla, sisällä ja ulkona. Minä ajattelin, hän on ollut täällä ennenkin. Pistää merkille kaiken, kuin lukisi kirjoitusta, tarkkaisi vierasta kieltä, jota on osannut joskus, tyynesti, kaiken hyväksyen. Näin on ollut, tämä on hyvä, kaikki on hyvää. Olen nähnyt tämän kaiken jo ennen. Isästä ei ainakaan voi erehtyä. Älä vitsi pilkata. Olisiko siitä naisesta ollut siittäjäksi? Nainen vai koni, Vauhko Elikko, se tiedettiin. Minusta hänessä on teidän äitinen näköä kaikkein eniten. Anarkisti kuninkata, kenen kädet? Katsokaa, kenellä on tuollaiset kädet. Nuo silmät eivät kätke mitään. Katson nyt, koko taivas mahtuu noihin silmiin. Koko maailman onni ja silmät kuin laivat, tähdet, planeetat. Puhetta sinne asti, mistä alkaa mustan vuoren varjo, juoksuhiekka. Sinne ei mennä. Ollaan tässä, kahinassa, huminassa, turkoasin ulapan kyljessä, joka on ollut maailman alusta asti ja joka erottaa meidät vedestä ja hiekasta ja pimeästä. Tällaista itseksi tulemisen prosessia, mutta myös kielellistä ambivalenssia ja monikerroksuutta, jolla Kristeva kuvaa teoriossaan. Olen halunnut ikään kuin sanottaa hengityslaulun varhaisimmissa katkelmissa, vaikin korostan sitä, että alien semioottisen vaiheen taittuessa symboliseen ja kieliseen läsnä ei ollut vain isä, kuten näissä teorioissa yleensä mainittuna, ja äiti vaan lauma sylejä ja kieliä, puhujien legio, mutta samalla jonkinlainen kielellinen jatkumo, turvapaikka, johon Aalia sukeltaa uimaan, johon hän ikään kuin syntyy. Kirjan kontekstissa nämä Aalian muistikuvat ovat eräänlaisia kielen ja kerronnan kannalta mahdottomia muistikuvia, tietysti jälkikäteisiä tekstin kirjailijan, aikuisen Aalian taiteellisesti rekonstruoinnin. Nämä katkelmat kuitenkin paljastavat, mistä itselleni romaanin kirjoittamisessa oli ensisijassa kyse. Ei historiallisen tarinan rekonstruktiosta, vaan löytöretkeistä henkilöiden kielelliseen olemiseen, kielellisiin kerroksiin, kielen ja minuuden syntymiseen, ja sen jatkuvaan liikkeessä oloon elämän eri vaiheissa ja kytkeytymisessä. Hengityslaulu ei kuitenkaan ehdota mitään sovitusta tai alkuperäistä eheyttä ja yhteyttä kirjan muun epäjatkuvuuden vastapainoksi, vaan pirstaleisuus korostuu myös sen muodossa. Tätä korostaa myös se, mihin hengityslaulu loppuu, lapsuuden loppuun, kielen loppuun, runouden loppuun. Vaikka loppu kiertyykin kirjassa rakenteellisesti spiraalimaisesti itsensä sisään alun ollessa loppu. Se, mihin Aalian kirja päättyisi, oli itselleni aivan selvää alusta asti. Aalian kirjan muotoa määrittää Boris Pasternakin romaanissaan Juversin lapsuus esittämä ajatus siitä, että lapsuuden loppuessa lapsen luontaisesta runoudesta tulee proosaa. Myös Aalian ääni katkeaa lapsuuden loppuessa, äidin rakkauden loppuessa, runon muuttuessa proosaksi. Tästä syntyy Aalian kolmas kirja, tämä koko romaani, proosamuotoinen kertomus. Suhde elämän ja fiktion välillä on romaanissani siis monikerroksinen ja monissa prismoissa taittuva. Marinan tunnetun runoilijan elämä tulee kerrotuksi monine laskoksineen ja moneen laskokseen ja haaraan kasautuvan
ja ratkeilevan zombitelman muodossa. Marinasta kertovan kertomuksen kirjassa voi ajatella kokonaisuudessaan Aljan kertomana, tyttären kertomuksena äidistään tämän itsensä kesken jääneen elämän kesuran ja repeämän äärellä. Sillä siihen, vääjäämättömään historian sanelemaan, mutta sille arvoitukseksi, todistajien puutteessa arvoitukseksi ja mykäksi, jäämään loppuun koko romaani. Päättyy, sen täytyy päättyä. Jalabuvan talossa, Kamajoen varrella, sodan ja maailman mielipuolisuus jähmettävät ja mykistävät runoilijan, saapaavat hengityksen ja kielen, kertomuksen ja historian, niin ettei hän enää näe toista vaihtoehtoa, vaan ottaa hengen itseltään. Mutta tämän päätöksen äärellä Aljan kirja sen sijaan on kädenojennus äidille. Yritys kuroa menetys ja poissaolo sanoi. Yritys rakastaa ja antaa anteeksi, muodostaa yhteys ja side kielen muodossa mahdottoman ylitse. Vielä kysyn, onko mulla aikaa monta minuuttia? Eli kuten varmastikin on käynyt ilmi, romaanikirjailijana aloitan henkilöstä, en juonesta, väitteestä, muodosta tai muusta sellaisesta. Seuraa sitä, mitä henkilöt tuovat kertomukseen, miten puhuvat, mitä heistä paljastuu, millaiseen maisemaan ja kohtaamisiin ne vievät. He osoittavat myös sen, mitä on kysyttävä, mitä maailmasta tutkittava, paljastettava, opittava. Ja millainen kertomuksesta on tultava, missä sen juoni kulkee, jos on kulkeakseen. Ja näin kävi myös tässä tapauksessa. Alia ja Marina antoivat minulle askel askeleelta luvan kirjoittaa sellainen kertomus kuin se heidän kauttaan kysymys kysymykseltä ja sana sanalta avautui ja paljastui. Tämän kaiken löytääkseen on mentävä henkilön luihin ja ytimiin sinne, mistä intohimo, elämänhalu ja liike kaikki saavat alkunsa. Mutta on myös usein seurusteltava heidän kanssaan useita vuosia hyvinä ja huonoina päivinä, vaikka joutuisi moneen kertaan torjutuksi ja hakkaisi päätään seinään. Ja tuntuisi, että mitään ei tapahdu. Henkilö ei paljasta itsestään mitään, kätkee kaikki sanansa. Sellaisinakaan päivinä, sellaisen kärsimättömyyden hetkinä, ei romaanihenkilön sisäistä maailmaa voi alistaa juonenkäänteille, yksisuuntaiselle intohimolle, yksinkertaistavalle tai eheyttävälle kertomukselle, vaan on kuunneltava tämän henkilön olemista kaikissa sen aspekteissa, kuten Milan Kundera muun muassa opettaa, myös ennalta tuntemattomissa. Romaanin kyseessä ollessa henkilön tajunta ja kokemus ovat polttopiste, jonka kautta tekstin maailma liikahtaa, jonka kautta se avautuu, tulee laitetuksi liikkeelle, merkityksellistää sen ja tekee sen ikään kuin eletyksi ja koetuksi, todistetuksi, tekee elämästä, ajanvirrasta kertomuksen. Ajattelen, että kieli ja kirjoitus ja lopulta myös kokonainen romaani voi syntyä tästä tutustumisprosessista, joka on jonkinlaista sinnikästä ja järkähtämätöntä ystävyyttä, rakkauttakin, likeisyyttä. Tämä suhde alkaa synnyttää tietynlaista kieltä, tietynlaista kerrontaa ja avaa aivan tietynlaisen maailman, jossa minulla on tiettyjä velvollisuuksia henkilöhahmojani ja heidän kokemustaan kohtaan, olivat he sitten historiallisia, eroneläneitä tai täysin selitteellisiä. Lopulta tämä kaikki on veistettävä jonkinlaiseksi merkitseväksi kertomukseksi, jos se on näistä elementeistä syntyväksi. Mutta vain tällä tavoin osaan itse perustella oman romaanini etiikan, sen oman poetiikan kautta. Kiitos. Jos voi kysyä kuitenkin, ennen kuin mä nyt alan omaa esitystä niin tässä pitämään, että minkälainen... Tätä vastaana vielä. Että kun sä kirjoitit kuitenkin noin niin kuin moniäänisen ja kerroksellisen ja tietoteoksen, niin minkälainen, onko sulle jäänyt siitä jonkinlainen niin kuin jälki tai jonkinlainen niin kuin juttu, jota sä nyt voit käyttää? Tai varmaankin monenlaisia jälkiä jäänyt, mutta osaatko sä sanoa,
olisi jäänyt joku sellainen niin kuin vaikutus tai jälki, jota sä nyt voit käyttää kirjoittamisessa hyödyksi, jonka sä oot just saanut tavallaan kulkemaan tämän matkan Svetlanan ja hänen tyttärensä kanssa. Luulen, että tämmöisen asian voi nähdä vasta ehkä vähän myöhemmin. Mä luulen, että tällä hetkellä mulla on ollut vuosi, jolloin mä oon toki joutunut aika paljon puntaroimaan ja prosessoimaan yhdessä lukijoiden kanssa sitä, että mitä siellä kirjassa on, mitä on tullut kirjoitettua, mitä on tullut sanottua, miten sen voi lukea, mikä sen merkitys on, miten ihmiset kokevat sen. Ja itse on ikään kuin heitä kannatellut mukanaan vähän pidempään kuin oli ajatellutkaan. Ja sen kautta tietysti koettanut ymmärtää, että mitä on siellä työstänyt ja mitä on tehnyt. Ja mä luulen, että sitten on niin kuin omassa kirjailijatyössään sellainen vaihe, että haluaa tavallaan niin kuin lähteä vähän uutta kautta taas katsomaan, että mistä, kenen kanssa se kieli löytyy ja mitkä on ne ehdot ja periaatteet. Mutta ehkä se tavallaan tietynlainen vapaus siinä ja luottamus siihen, että kun lähtee jonkun henkilön matkaan, niin se kyllä niin kuin näyttää ja vie. Et ehkä tässä se on ollut paineisempaa ja puristavampaa ja epävarmuuden täyttämää, sitähän se työ aina on, mutta jollain tavalla on ehkä suhtautuu pikkasen kevyemmin nyt siihen, että mihin tahansa se henkilöhahmo vie, niin sieltä syntyy ja tulee jotain. Ja seuraava romaani syntyy siitä. Mä en voi oikeastaan sitä niinku suunnitella päättää. Se on ehkä semmoinen isoin oppi, josta koita pitää juuri nyt kiinni ja löytää uusia asioita. Okei, kiitoksia. Niin se varmaan on, että täytyy pitää vähän vielä välimatkaa, jotta tulee tavallaan siinä, niin. Mikä se on. Ja totta kai sekin varmaan sitten vielä muuttuu. Kiitoksia. Joo, kyllä parantaa käsistelämme. Joo. Joo, hyvää iltapäivää tai alkuiltaa munkin puolesta. Ja Riikka Pela, kun tuossa aloitti, niin vertasi jotenkin tätä hämärän hyssykkää ja jotenkin semmoista. Ja nyt kun mä liikun kanssa tässä elämäkerrallisessa fiktiossa, niin on semmoinen tunne, että se on juuri vähän sellaisessa niin kuin hämärän hyssykässä liikkuisi erilaisilla rajoilla. Se ei ole ollenkaan niin kuin selvää, vaikka itsekin on tätä aluetta tutkinut, jos nyt näin voi sanoa, niin 25-30 vuotta. Joo. Mulla on muutama semmoinen dia, ei mitään dia showta. Hetkinen, mistä sitä? Olisiko se toi? Joo. Vaan noita nimiä, mitä mä tässä. Tunnettu semmoinen oma elämäkerta tutkija, ranskalainen Philippe Lejeune, on luonut tuollaisen käsitteen kuin oma elämäkerrallinen tila, espace autobiographique. Tämän käsitteen, tämmöisen metodisen käsitteen tai työkalun avulla on tarkoitus päästä avaamaan oma elämäkerrallista lukuprosessia. Päästä oikeastaan tarkastelemaan sitä, että miten oma elämäkerrallisen tekstin merkitysmuoto, miten se syntyy? Miten se muotoutuu tekstin ja lukijan välisessä vuorovaikutusprosessissa heidän keskinäisessä suhteessa? Kuten tiedetään, niin oma elämäkerralliselle lukemiselle on erityistä horjunta tai lukijan horjunta niin kuin faktan ja fiktion välillä. Tositapahtumien ja selitteellisyyden välillä. Tätä horjuntaa pyritään modernissa omaelämäkerrassa ehkäisemään ja minimoimaan tietyillä konventioilla, kuten esimerkiksi käyttämällä tämmöistä omaelämäkerrallista sopimuskonventiota. Ilmoittamalla, että mä kirjoitan tässä omaelämäkertaa, se on subjektiivinen totuus tietyin ehdoin. Eli moderni omaelämäkerta tavallaan sopimus ilmaisee, että vähintäänkin kirjoitetaan totuuden hengessä. No vaikka kuinka kirjoittaja vakuuttaisi kirjoittavansa totuuden hengessä, niin tämä ei poista sitä lukijan horjuntaa siellä niin kuin faktan ja fiktion välissä. Eli sopimus ja totuuden henki ei poista sitä omaelämäkerrallisen tilan luomaa horjuntaa. Omaelämäkerran kirjoittaja väittää esimerkiksi seuraavassa romaanissa kirjoittavansa fiktiota, mutta lukija alkaa etsiä yhtäläisyyksiä ja vastaavuuksia.
tai päinvastoin. Tekijä väittää kirjoittamansa omaa elämäkertaa, lukija alkaa etsiä virheitä, erheitä, poikkeamia, valheita, vääristymiä. Tämä on tämä oma elämäkerainen tila, jossa lukija liikkuu. No, nykyään tutkijat tai nykyään tekijät ja kustantajat itsekin luo tätä horjuntaa. Eli oma elämäkerallinen tila on tavallaan semmoinen niin kuin oma elämäkerallisen sopimuksen epäsuora muoto, jota tekijät ja kustantajat nykyisin käyttää myös eri syistä. Avatakseen tavallaan teokseensa lisää semmoista emotionaalista tarttumapintaa, luodakseen tuotantoonsa merkitystä ja koherenssia tai saadakseen lukijoita. No, oma elämäkerta sopimus yrittää rajata siis lukijan tämmöistä liikkumavapautta, mutta turhaa. Romaanisopimus antaa puolestaan jo lukijalle lähtökohtaisesti mahdollisimman suuren liikkumatilan. Eiks niin? Kirjoittaessaan romaania tekijä pyrkii ohjaamaan lukijansa niiden asioiden luo, jotka tekijässä tekstissä pitää tulkita ja merkityksellistää. Kuten Jyrki Vainonen sanallistaa tätä kaikkeen lukemiseen liittyvää vuorovaikutuksellista merkityksenantoprosessia hienossa esseessä muuten kirjoittajan ja lukijan kävelyt. Mutta teksti, tämä lopullinen viesti, sen tunne ja kokemuspohjainen merkitys, syy olla maailmassa, syntyy vasta tekijän ja lukijan kohdatessa. Paikassa, jota kumpikaan heistä ei omista eikä yksinvaltaisesti hallitse. Tässä ollaan fiktion avaamassa ylellisessä tilassa, parhaimmillaan äänien ja diskurssien moniäänisyydessä, polyfoniassa, jossa voi kuulla myös tekijän ääniä sisäisellä korvillani tietenkin. Ja kun romaani avataan oma elämäkerralliseen tilaan, siihen saadaan lisättyä tekijän oma elämäkerrallinen tai muodikkaammin sanottuna autofiktiivinen ulottuvuus. Lisääntyykö tällöin lukijan liikkumavapaus vai väheneekö se? Periaatteessa on kuitenkin niin, että mitä avoimempi ja moniselitteisempi tai hämärämpi, jos niin halutaan, se lajisopimus on, sitä suurempi on lukijan vapaus kuvitella, liikkua siellä teoksessa, rakentaa merkityksiä vapaammin. Entä elämäkerrallinen teksti? Millainen on elämäkerrallinen tila, siis toisesta ihmisestä kirjoitettu teksti? Minkälaista merkityksen rakentumisen tilaa se avaa? Mä tarkastelen tässä esityksessä nyt muutamaa täysin subjektiiviselta pohjalta, sanon suoraan, muutamaa tämmöistä elämäkerrallisen kirjallisuuden alueelle kuuluvaa nykyteosta tämän oma elämäkerrallisen tilan käsitteen kautta. Mä esitän semmoisen provokatiivisen väitteen, että juuri elämäkerrallinen fiktio, kaikki ne lukuisine nykymuotoineen. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka juuri Riikka Pelon jokapäiväinen elämä. Niin elämäkerrallinen fiktio pitää hengissä inhimilliseen elämänkulkuun elintärkeästi kuuluvaa tulevaisuuden horisonttia. Tulevaisuuden horisontti, siis se sisältyy dialogiseen esitystapaan. Lukijan sanan kuuntelemiseen, kuvittelemiseen sanalla sanoen, joka vanhassa Euroopassa kuului olennaisesti elämäkertaan lajina, siis bios, vita-lajiin. Siihen kuuluu lähtökohtaisesti antiikin ja keskiajan elämäkerta, ei pyri kuvaamaan todellisuutta sellaisenaan proosallisesti, vaan siihen kuuluu ihmeellinen tulevaisuus, fiktio ja fakta tiedotaan yhteen.
Mut modernissa, tällaisessa referentiaalisessa, historiallisessa elämäkerrassa tämä tulevaisuus, horisontti, kuvitteellisuus, dialogisuus, kaikki ne mahdollisena ihmeineen jää tositapahtumallisuuden alle. Ikävimmillään moderni historiallinen elämäkerta kuvaa menneisyyden yhteiskuntaa vailla minkäänlaista tulevaisuuden. Näin minkäänlaista uudenlaista kuvaa yhteiskunnasta ei voi syntyä. Esimerkiksi just tämä Riikka Pelon teos Jokapäiväinen elämämme on kirjoitettu elämäkerralliseen malliin, mutta väljien ja tällaisten dialogisten asetustensa ansiosta, siis esimerkiksi niin, että elämäkerrallista tilaa lavennetaan romaanin suuntaan, niin se onnistuu avaamaan historiallista elämää, Marina Svetajevan elämää ja Neuvostoliiton yhteiskuntaa tavalla, johon referentiaaliseen sopimukseen lukkiutuneet elämäkerralliset esitysmuodot ei kykene. Montaasirakenne, kahden tarinan rinnastaminen mahdollistaa luonnollisesti jo yksinään kohtuullisen vapaan merkitystilan luomisen. Lisäksi erilaisin näin moniin erilaisin fiktiivisin keinoin, jota Riikka tuossa äsken esittelikin, niin hän onnistuu luomaan semmoisen elämäkerrallisen maiseman, jossa lukija voi käyskennellä vapaasti. Hänen tekstillään on kyky kuunnella toisen ääniä ja toisenlaisia ääniä, toisia ääniä, ja sitä kautta päästä toisen ihmisen mieleen. Tällainen teksti on emotionaalisesti ravitseva ja ruokkiva teksti, joka avaa lukijalle kuvittelemisen horisontin ja tulevaisuuden horisontin. Se täyttää siis fiktiivisen tekstin ehdot, jos ajatellaan nyt vaikka, miten Nobel-kirjailija Orhan Pamuk määrittelee fiktion. Luo uutta todellisuutta siitä todellisuudesta, jonka me tunnemme. Eikö niin? Se on fiktion päätehtävä. Kuvitella, luoda uusia todellisuuksia, uudenlaisia kuvia yhteiskunnasta ja todellisuudesta, jossa me vois elää, jos näin olisi. Ai niin, no sit se olisi. Joo. No niin, no. Joo. No. Mä otan toisen esimerkin. Mirkka Lappalaisen, historioitsija Mirkka Lappalaisen tuoreen teoksen Pohjolan leijona, Kustaa toinen Adolf ja Suomi. 1611-1632. Teos on mitä mainioin historia, eikä millään tavalla ala sanomaan, että tämä oli huonompi kuin joku toinen teos. Se on eri lajityyppinen, mutta se vertautuu totta kai, tai sillä on nyt oma paikka tässä esitelmässä. Se on mitä mainioin historia, jossa käytetään tyylipuhtaasti ja kurinalaisesti ja metodisesti historiantutkimuksessa tällä hetkellä vallitsevaa semmoista niin kuin elämäkerrallista metodia. Se on nyt muotia historiantutkimuksessa. Ja tarkoituksenahan on semmoisella metodilla nimenomaan hakea päähenkilöön ja siihen kuvattuun todellisuuteen tai kuvattuun menneisyyteen sellaista tietynlaista muhevuutta ja elävyyttä. Mutta että ei kuitenkaan sorruta luomaan tämmöistä ehyttä kertomusta, ei sorruta tietenkään myöskään kuvittelemaan, muutoin kuin potentiaalisessa ja arvelevassa ehkä muodossa. Tässä fiktion ovi pidetään suljettuna tässä teoksessa ja kertomuskin on aika niukka. Kertovista episodeista muodostettu kokonaisuus, joka on otettava vastaan aika lailla sellaisenaan historiallisena läksynä, joka on vaan otettava vastaan, joka on ymmärretty. Minun ei siis lukijana odoteta astuvan noiden mirkalappalaisten kuvaamien historiallisten episodien väliin rakentamaan mitään merkityksiä. Se on olennainen.
olennainen ero, jos me verrataan vaikka Riikka Pelon kirjaa ja Mirkka Lappalaisen kirjaa. Toinen kirja kirjoittaa episodeja tai erilaisia lukuja ja pätkiä, ja jokaiseen väliin mua pyydetään astumaan ja rakentamaan merkityksiä. Toinen kirja, Mirkka Lappalaisen, koska se on historiatiedettä, historian kirjoitusta, niin lähtökohtaisesti se estää mua menemästä rakentamaan lisää merkityksiä. Mä voin totta kai kysyä kysymyksiä, mutta mä en voi lähteä sepittämään ja luomaan, täydentämään Lappalaisen kertomusta. No, Lappalainen tai historioitsija itse esiintyy tässä teoksensa sivuilla asiallisesti ja niukasti ja historian tutkijalle sopivissa asennoissa. Kuvaamassa, selostamassa, kertomassa, pohtimassa, argumentoimassa. No, hän tulee esille itse asiassa tämän teoksensa loppuvaiheilla tämmöisenä elävänä ja kokonaisena ihmisenä. Ensin mustavalkoisessa valokuvassa, jossa hän seisoo historiallisessa paikassa, kustaa toisen Adolfin aikaisessa hopeakaivoksessa. Hän katsoo sitä kaivosta ja seisoo siis selin meihin lukijoihin päin. Hän katselee lähteeseensä päin. Ja sitten aivan teoksen lopussa hän esiintyy aistivana ja tuntevana ihmisenä siinä samaisessa historiallisessa paikassa. Mä siteeraan hetken hienoa kohtaa tästä Lappalaisen teoksesta. Se on ihan viimeiset, tai ihan loppulauseen. 400 vuotta myöhemmin kuninkaan hopeakaivos on hiljainen. Tieltä kuuluu moottoripyörän ääni, ja kun se kaikkoaa, vain hyttyset inisevät. Vettä valuu kallioilta kaivoksen pohjalle. Kivi tuntuu kylmältä kämmentä vasten. Tähän päättyy Mirkka Lappalaisen Pohjolan leijona. Eli mitenkään erityisen intiimiä erityistuntemusta tämä Mirkka Lappalaisen matka kustaa toisen Adolfin kanssa ei ole ollut. Hän myöntää sen itsekin. Eli Pohjolan leijona jää etäiseksi. Se vertautuu siihen kylmään kiveen. Ja itse asiassa tulee vaikutelma, että tämän Lappalaisen teoksen mieli ei olekaan tässä Pohjolan leijonassa, vaan enemmänkin semmoisessa laajemmassa historiallisessa esimerkillisyydessä, jonka mä voisin nyt kiteyttää oman lukeneisuuteni pohjalta tällaiseen fraasiin, että järjestäytyneellä nykyyhteiskunnallamme on vankat juuret, kun Suomi valjastettiin osaksi suurvaltaa ja järjestäytynyttä yhteiskuntaa jo 1600-luvulla. Tämä on tämän teoksen mieli. No, Lappalaisen ruotsalainen kollega, Ruotsin Akatemian entinen jäsen Peter Englund on ehkä rohjennut sitten mennä askeleen lähemmäksi tämmöistä dialogista tai kaunokirjallista tyyliä. Kustaa toisen Adolfin tyttären elämästä kirjoittamassaan elämäkerrassa kuningatar Kristiina. Missä ero, jos me ajatellaan nyt Mirkka Lappalaisen teosta, Riikka Peloa ja Peter Englundia? Ei ehyessä kertomuksessa. Kaikki kirjoittaa tietynlaisia episodeja, epäjatkuvia katkelmia, kukin omassa lajissaan. Ei, mutta Englundilla, jos verrataan sitten Lappalaiseen, niin ei hän kirjoita yhtään vapaammin käytä lähteitä. Hänellä on myöskin niin kuin lähdeteokset mainittu. Se ero on mun nähdäkseni kertomuksellisuuden laadussa ja kysymisen tavoissa lukijan ennakoinnissa. Siinä, jota mä kutsun dialogisuudeksi, tavallaan sellaisessa sanassa, joka ennakoi toisen sanan, joka siis suuntautuu tulevaisuuteen eikä katso pelkästään menneisyyteen. Kirjoittaessaan kuningatar Kristiinan elämästä Englundilla on katse yhtä hyvin
tähän päivään, jossa hän kirjoittaa, kuin sitten tulevaisuuteen, jota hän ei vielä tunne. Ja se erottaa mun nähdäkseni Englundin lappalaisen teoksesta. Se on myöskin uskaltautumista mennä sinne faktan ja fiktion rajakohtiin etsimään ihmistä hopeanaamion takaa. Mä luen nyt vielä sitaatin tästä kuningatar Kristiinasta. Tämä on Antero, Rauno Ekholmin suomennos ja hieno teos. Peter Englund kirjoittaa. Mutta onko itsestään selvää, että tapahtumat, jotka muistamme parhaiten, ovat myös muokanneet meitä eniten? Vai tekevätkö vain muistin ominaispiirteet ja kertomuksen niin houkutteleva logiikka meille kerran taas tepposet? Huippukohdat kohoavat näkyviin, paljon unohtuu. Yhtä ja toista siirretään sivuun tai karsitaan tai lajitellaan siten, että lopputulos lähestyy fiktiota. Kaikki tarinat rakennetaan nimittäin takaperin, toteutuneista faktoista lähtien. Minkä vuoksi tapahtumat voivat perästäpäin saada aivan uuden merkityksen. Tai, kuten Kristiina itse teki elämänsä loppuvaiheessa, muokkasi tapahtuneesta muitta mutkitta täysin uuden version, joka meidän silmissämme on kiilotettu elämänvalheen rajoille. Englund viittaa tässä kuningatar Kristiinan oma elämäkertaa. Ja sitten Englund kysyy. Joten onko kertomus siis ilman muuta aina paras muoto, kun yritämme ymmärtää jotain ihmistä? Englund käyttää paljon dramaattisia tiivistyksiä ja hänen lauseensa rytmi, yksisanaisetkin, hyvin lyhyet lauseet, luovat paljon teokseen tämmöistä dialogisuutta ja emotionaalista tarttumapintaa. Se on teksti, se on elämäkerta, se on historioitsijan kirjoittama elämäkerta, jonka vaiheissa elää ja jotka voi kokea. Vapaan elämäkerrallisuuden mieli, jos ajatellaan tätä Peter Englundin teosta nyt näin tiivisti, tosi lyhyesti esitettynä, niin mun taas fraasi tästä teoksesta olisi tällainen, että Ruotsin ajattelemisen vapauden perinne on vankka. Jo 1600-luvulla kuningattarena oli miehenveroinen nainen, ristiriitainen, moderni hahmo, sivistynyt ja utelias, jolle ajattelemisen, kuvittelemisen ja toiminnan vapaus oli kaikki kaikessa. Se on ihan erilainen maisema kuin mirkalappalaisen luoma maisema. Niin hieno teos kuin se on, mirkalappalaisen teos. No otetaan vielä yksi. Sitten taas kirjailijan kirjoittama napakka, sanataidetta lähestyvä elämäkerta teos. No äskettäin ihan muuta tarkoitusta varten luin uudestaan tämän Per Olo Enqvistin ruotsalaisen todella hienon modernistin kirjan Hamsun, joka on siis tämän Jan Truellin Hamsun elokuvan käsikirjoitusversio. Senkin kerronta rakentuu episodien, tämmöisten elämäkerrallisten episodien varaan pitkälle samaan tapaan kuin lappalaisen ja Englundin kirjat ja tietyin ehdoin myöskin Riitta Pelon teksti. Enqvist on näiden historioitsijan tapaan, vaikka onkin kirjailija eikä ollenkaan historiantutkija, hyvin tarkka faktan ja fiktion rajasta. Hamsunin tapauksen tuntien se on ymmärrettävää. Hamsunin tapaus on tietenkin sitä, että miten on mahdollista, että niin hieno romaanikirjailija ja kirjailija kuin Hamsun oli, miten hän hairattu Natsi-Saksan pauloihin. Tämä on se kysymys. Ja tämä on tietyllä tavalla se ymmärrys, joka pakottaa Englundin pitäytymään tiukasti lähteessään ja väistämään tätä asettumista Hamsunin nahkoihin tai ihon alle. Enqvist ei siis sepitä.
Hän on tosi hyvä selittäjä, mutta tässä teoksessa ei selitä. Ei pohjaa esitystään luomalla kuvaa sankaristaan tai antisankaristaan sisältä käsin. Sen sijaan tässä esityksessä korostuu myöskin nämä kerronnalliset ja kuvalliset episodit ja niiden montaasi asioiden, tapahtumien rinnastaminen. Tiukka lähdepohja, ei lipsumista fiktion puolelle, silti montaasi rakenne, eli tämmöinen modernistisen tekstin väljyys. Ekvistin kertomuksellisuuden mieli mun ymmärryksen mukaan, se on juuri tämmöinen intiimi tuntemus. Ehdotus siitä, jonkinlainen tulkinta siitä, hänen tulkintansa siitä, miten hän on asiat ymmärtänyt kulkiessaan niin lähellä Hamsunia. Ja se on asettaa lähes täysin kuuroutunut Hamsun keskelle Norjan 1940-luvun ulko- ja sisäpolitiikkaa ja keskelle hyvin yksityistä perhepolitiikkaa. Tämä Hamsunin kuurous ei ole kauheasti noussut. Enqvist nostaa sen todella hienolla tavalla. Ei alleviivaavasti, mutta että se on tavallaan semmoinen, mihin ainakin oma mieli johtuu luettua niitä episodeja. Vallankin nyt toisella kerralla. Eli Enqvist käyttää hyväkseen runoilijan vapautta ja lukija saa huolellisesti argumentoidun ja historiankirjoitusta lähenevän esityksen perusteella tehdä omat johtopäätöksensä. Miten on mahdollista, että Hamsun liittyi Natsi-Saksaan? Hän ei kuulu mitään. Ehdottaa Enqvist. No. Näin. Karrikoituna. Siellä on kaikenlaista muuta. No, eletyn elämän tieto. Se, joka meitä kirjallisuuden tutkijoita, kirjailijoita ja historiantutkijoita mun ymmärtääkseni yhdistää, koskee pohjimmiltaan ihmistä ja elämää kaikkien rajojen ja luokkien ja kategorioiden takana. Elämäkerrassa on aina otettu vaikutteita kaunokirjallisuudesta ja fiktiiviseksi kutsuttavista lajeista, mutta etenkin 1980-luvulta lähtien niin kutsutun kerronnallisen käänteen myötä ja elämäkertabuumin myötä kerronnallisuus ja fiktio on asettunut aivan toisella tavalla tähän meidän työn keskiöön ja pakottanut miettimään siellä ja täällä ja tuolla näitä rajoja. Mitä on niin kuin elämäkerta, mikä on kaunokirjallinen elämäkerta, mikä on historiallinen elämäkerta, miten kirjailija kirjoittaa toisen elämästä. Nämä on kysymyksiä, joita mietitään tosissaan, joihin ei tietenkään ole mitään lopullista vastausta, vaan jokainen meistä asettaa nämä kysymykset aina omasta kulmastaan ja vastaa oman ymmärryksensä pohjalta. No, mä kuitenkin sanoisin näin, että modernia oma-elämäkertaa etenkin Suomessa kahlitsee referentiaalisuus. Jääminen todistettavan ja yleisesti tiedetyn todellisuuden vangiksi. Toisin kuin näissä muinaisissa lajitovereissa, joihin lähtökohtaisesti kuuluu kuvitteleminen, tulevaisuus ja ihme. Aina kun avautuu tulevaisuuden horisontti, niin kuvitteleminen tulee mukaan. Tämä on Bahtinin ajatus, että jokainen tässä lausuttu sana ennakoi sitä sanaa, mitä mä tässä ajattelen teille sanoa. Meillä ihmeellinen tulevaisuus, kuvitteellinen, on leikattu irti elämäkerrasta, elämäkerran kirjoittamisen perinteestä, mutta sen on onneksi ottaneet haltuun nämä fiktiivisen elämäkerrallisuuden lajit
elämäkerrallinen fiktio, fiktiivinen elämäkerta, oma elämäkerrallinen romaani, autofiktio ja näissä tätä elämään kuuluvan ihmeellisyyden ja tulevaisuuden alueita vielä vaan. Joo, kiitoksia. Niin, kiitoksia paljon kahdesta todella innostavasta esitelmästä. Ja jos vaikka mahdutte siihen istumaan, niin ei tarvitse tämän seitsemän koko aikaa. Oikeastaan voitte vaikka aloita sillä lailla, että te voitte, jos teillä on jotain tämmöistä kommenttia, itse asiassa siinähän jo aloitettiinkin Päivi. Ehti kysyä, mutta jos teillä on niin kuin toisten esityksistä, niin voitaisiin aloita dialogia vähän näin ja sitten keskustelua vain. No, mä asetin tietysti, että varmaan niin kuin yksi voi olla, että mä tein aika semmoisen niin kuin laajalla skaalalla, että mitä nyt kirjailija ajattelee. Ja musta oli ainakin kauhean hienoa niin kuin, tai itselleni niin kuin aivan tavallaan niin kuin toiseen suuntaan avaavaa kun tulla liitetyksi sitten niin kuin näihin jatkumoihin, jotka toit tuossa niin kuin esiin. En jotenkin, niin kuin, kun olen kirjoittanut tätä romaania, niin mä en niin kuin ole sille aktiivisesti ajatellut kirjoittaa niin elämäkerrallista romaania, mutta en myöskään niin kuin ajatellut, että se tietyllä tavalla että toki että on niin ajatellut, että miten tämä eroaa Zetaeva elämäkerroista ja mutta ei ikään kuin lajina sitten erilaisista elämäkerrallisen genreistä sinänsä. Jotenkin ajattelen, että olen halunnut niin elämäkertojen alaviitteisiin ja alkukohtiin mennä kirjoittamaan ikään kuin fiktiota ja se on ollut se jolla on perustellut sen niin oman suhteensa ja sitten ehkä enemmän katsonut sitä, että miten tämä suhteutuu niin kaunokirjallisuuden teoksiin ja tai ehkä enemmän tiettyihin kaunokirjallisiin niin traditioihin oli sitten ihan niin modernin kerronnan tiettyjä juttuja, tai sitten omaa elämäkerrallista kirjallisuutta. Fiktiot on ajatellut tätä suhteessa vaikka Rachel Yehun Helen Schefbeckista kertovaan teokseen, tai sen Tamperin Teres-teokseen, tai erilaisiin, ja yrittävät miettiä, että mitkä ovat ne, niin millä tavalla mä kerron eri tavalla kuin he, ja mitkä on ne painopisteet, ja jotenkin on ollut tietyllä tavalla on jollakin tavalla peilannut itseään näihin tiettyihin teoksiin, mutta sitten myöskin niin kun nähnyt sen oman erityisen, että mitkä on näkeneet, miksi minä voin kirjoittaa, minun pitää kirjoittaa juuri tällä tavalla, koska haluat tietää ja näitä kysymyksiä, jotka on valittava nämä keinot. Ehkä niin siellä sen maailman sisällä niin oli kiva nähdä nyt tämmöinen niin tähän toiseen suuntaan avautua. Niin, ja sunkin teoksen voi avata niin moneen suuntaan, että juuri sen tähden, että se on niin kuin monella alueella. Se voi asettaa tietyllä tavalla modernistisia romaani- tai romaanitraditioon, mutta että yhtä hyvin elämäkerralliseen traditioon. Mutta että näähän aina sitten tietysti ruokkii toisiaan, että kaikki, että eihän kirjat synny kuitenkaan niin kuin yhdessä traditiossa, että ne on just dialogissa niin kuin monenlaisia erilaisia juttuja. Mutta tältä ehkä tulee ainakin mä näen tuolta kysymykseen. Joo, voidaan oikeastaan avata nyt keskustelua, joita tuli teille. Niin, mä olisin kysynyt Riikalta ja oikeastaan Päiviltäkin sitä, että minkälaisia eettisiä pohdintoja näihin liittyy ja onko siitä olemassa jotain kirjoja, jotka saisi vähän vinkkejä? Niin, no, omalta kohdaltani tietysti sitä eettistä pohdintaa on joutunut kysymään tietysti alusta asti ja koko ajan ja jotenkin olen ajatellut sen itse niin, että niin, tai olen kokenut niin voimakkaana ikään kuin kutsun kirjoittaa tätä kertomusta ja sukeltaa näiden ihmisten maailmaan ja käyttää sitä niin kuin fiktiota apuna siinä, että ymmärtää ihmisiä heidän kautta, inhimillistä elämää ja ihmisyyttä heidän kauttaan. Ja sitten on jotenkin ajatellut niin, että se, että mä niin kuin kurkistan heidän maailmansa ihon alle ja kokemuksen ja kuvittelemisen keinoin, niin että mun on tavallaan kirjoitettava se jollakin tavalla, tai löydettävä sellainen jotenkin positio ja paikka ja suhde näihin henkilöihin, että se ikään kuin että se lupa on löydyttävä heistä itsestään ja tehtävä heille jollakin tavalla niin kuin oikeutta ja sille ihmisyydelle tehtävä oikeutta heidän kauttaan. Ja ikään kuin kysyttävä
kysyttävä yhtä isoja kysymyksiä, kun se Taiva kysyi maailmasta, että vaikka mä vastaan proosan keinoin, niin sitten jollakin tavalla niin kun oltava niiden asioiden äärellä, jotka oli polttavia heille ja vähentämättä ja pienentämättä niitä. Et joku tavallaan sellainen kun, et ei ole tietysti vain välikappaleita, mutta jollakin tavalla on kyse ihmisyyden tutkimisesta, eikä sinänsä, että tirkisteltäisiin jonkun ihmisen elämään ja on tavallaan halunnut nostaa sen proosan sellaiselle tasolle. Mutta sitten varmaan niin kuin loppuvaiheessa alkoi jossakin vaiheessa tulla sellaisia niin kuin kysymyksiä, että voiko mua joku tästä, että voiko olla niin kuin oletustani kautta, että mua tulee joku näistä asioista haastamaan oikeuteen, mutta se, että sitten seisoo siellä fiktion puolella, että sen fiktion kautta ikään kuin näitä asioita voidaan perustella. Se, miten historiaa sitten tulkitsee, niin se voi tulla niin kuin Venäjän suhteen, Neuvostoliiton historian suhteen niin kuin kyseenalaisemmas ehkä enemmän tällä hetkellä kuin se, että mitä siellä henkilöhistoriallisesti, minkälaisia oletuksia ja väitteitä oikeastaan tehdään. Toi on ehkä se niin kuin, joo, päällimmäisenä se itselle näistä tulee mieleen, mutta tiedätkö sä, että onko elämäkerta kirjoittamisessa varmasti näitä lain kirjaita ehkä joudutaan tulkitsemaan useammin sitten, joo, myöskin, joo. Ja konflikteja syntyy. Joo, kyllähän tietysti, että fiktio on turvallisin, just niin kuin fiktiivinen sopimukset, sen mieli on tietyllä tavalla just se, että se takaa kuitenkin kirjailijan vapauden. Ja myös, että mä itse puhuin tuossa niin lukijavapaudesta, mutta jos ajatellaan kirjoittajan puolelta. Mutta onhan näitä tapauksia sitten tietysti sielläkin aina tulee vastaan, että joku tuntee. Mutta totta kai on sitten tämmöisen niin kuin kaiken oma elämäkerrallisen aineiston, niin kyllä siinä on tosi tiukat, jos on elossa olevat ihmiset ja sä kirjoitat elämäkertaa, niin kyllä ne on aika tiukat vaatimukset ja tiukat eettiset, millä tavalla sä voit viitata ja voitko ollenkaan. Että yleensä sitten totta kai kysytään lupa, jos ennen julkaisemista, niin kun vaikka kirjoittaisi tieteellistä artikkelia, niin ei niitä voi niin vaan toisten tekstejä lainata. Mutta julkista tekstiä totta kai, tai julkaistua tekstiä voi tietyin ehdoin totta kai lainata niillä yleisillä periaatteilla, esimerkiksi tieteelliseen kirjoittamiseen tulee. Mutta totta kai se on niinku asia, joka on niinku erityinen elämäkerrallisessa tekstissä. Joo, on täällä muutama kysymystä. No, kiitoksia molemmille hienoista alustuksista. Mun kysymykseni itse asiassa liittyy hyvinkin tiiviisti tähän edelliseen ja osittain jos tässä vastasittekin, mutta mä mietin tätä nimenomaan lukijan kannalta ja sitä, että siis tavallaan kaikki lukeminen on väärin lukemista, mutta oma elämäkerrallinen tai elämäkerrallinen kirjallisuus tuntuu vielä mahdollistavan tämmöisiä erittäin fataaleja väärinymmärryksiä. Esimerkiksi silloin, jos vaikka joku kirjailijan läheinen lukee itsensä vähän liiankin niin kuin, syvälle jonnekin sinne kirjaan tai kokee, että häntä on tässä kuvattu, tai sitten sellaisessa tilanteessa, jossa esimerkiksi lukija kokee, että kirjailija on jotenkin rikkonut sen kohteena olevan henkilön intimiteettisuojaan jollain tavalla. Niin pitäisikö sen lisäksi, että puhutaan kirjailijan etiikasta, niin puhutaan myöskin lukijan etiikasta, että miten lukijan tulisi sitoutua eettisesti siihen lukemaansa kirjaan silloin, kun on kyse elämäkerrallisesta kirjallisuudesta. Jaa, tavallaan hieno ajatus, että totta kai sitten, niin kuin, että siis semmoiset niin kuin lajimääritelmät, että on teoksen otsikko ja sitten siellä lukee vaikka elämäkerta tai teoksen otsikko ja sitten siellä lukee romaani. Ne on juuri niitä sopimuskohtia, jossa tietyllä tavalla mun ymmärtääkseni ja mun oppien mukaan on just kysymys siitä, että siinä vähän vinkataan lukijalle, että tämä on niin kuin romaani ja tämä on niin kuin elämäkerta. Mutta että mehän tiedetään, että sitten on kuitenkin tämä lukijan vapaus. Ja niitä luetaan ristiin. Niin, ja ymmärtää väärin ja näin. Mitä sä sanot? Mä en tiedä, ihan niin kuin vastaanko niin kuin vähän aiheen sivusta, mutta nyt jos ajattelen vaan tämän oman romaanini kohdalla, niin useimmitenhän tätä luetaan kyllä sitten just nimenomaan suhteessa siihen historiaan, ja ehkä koetaan lukea ikään kuin oikein juuri, että tämä lukija
haluaa täyttää ne aukokohdat sillä, mikä on siellä historiassa. Ja toki kyllä paljon, niin kuin puhuit, musta hienosti kuvasit sitä, että miten mä ajatus kirjoittaa sinne lukijalle tilaa tuoda ne omat emotionsa myöskin mukaan, tai oma kokemus ja omat unensa. Ja, mutta sitten eikä ole väärin lukemista lukea suhteessa historiaan eikä suhteessa omiin uniinsa tai mihinkään, mutta sitten välillä itse niin kuin miettii, että siellä niin kuin romaanissa itsessään on hyvin paljon tämmöisiä just nimenomaan romaanillisia elementtejä, sen kertomuksen omat lainalaisuudet ja asiat, miksi tietyt asiat on siellä valikoituneet ja miksi on kirjoitetaan monta kymmentä sivua huoneen jakajasta tai juuri tästä silvotusta kirjasta. Ja sitten huomaa, että ainakin sellaisessa niin kuin kritiikissä vastaanotossa ne usein jää ikään huomioon, että siellä kirjassa on näitä omia tiettyjä niin kuin symboleja, motivejaan ja ne ei välttämättä, niiden merkitys ei tule sieltä niinkään sieltä historiallisesta lukemisesta, vaan tavallaan, että romaanina sitä voisi lukea niin kuin rohkeamminkin ehkä ja antautua niille asioille, jotka on siellä itsessään. Että niin mä oon yrittänyt ajatella myöskin, että tämä on teos, joka toki on velkaa sille historialle, mutta sitä ei tarvitsisi tietää myöskään kaikkea, että varsinkaan niin kuin henkilöhistoriaa ei ole pakko, eikä venäläisestä kirjallisuudesta valtavasti asioita, vaan sitä saisi lukea niin kuin rauhassa, väärin lukeakin sitten niin kuin moneen suuntaan. Että semmoinen ehkä tietty vakavuus, painokkuus tätä tietysti sitten leimaa, mutta ehkä se sopimus tehdään täällä niin kuin, jota katsotaan siinä tekstissä, joka ilmoittaa sen kytkeytyvän tiettyyn niin kuin historian elämään joka kertaan, niin se on sitten niin kuin kustantajan ehkä osin kirjailijan ajattelemattomuutta myöskin, että miten sen voisikin etäännyttää vielä siitä historiasta, niin tämä leikka olisi sen jollain tavalla, mutta ehkä tehdäkin. Joo, ja mä ajattelin, että Suomessa etenkin, niin meillä on tietyllä tavalla, itse on oma elämäkerta, tutkimus on muun tavalla, ja sitten se semmoinen niin kuin spesialiteetti ja sydäntä lähellä oleva aihe. Mutta että itse olen niin kuin aikanaan opiskellut Ranskassa ja tavallaan niin kuin siitä perinteestä käsin tullut oma elämäkerta tutkimukseen, niin Suomessa tavallaan ajatellaan, että meillä on niin kuin fakta ja fiktio. Ja siihen nähden niin kuin koko tämä tämmöinen niin kuin oma elämäkerrallisuus ja elämäkerrallisuus asettuu kauhean hankalasti. Mutta ranskalaisessa perinteessä siellä on tämmöinen jako kuin histoire, récit ja roman. Eli tavallaan historiankirjoitus omine tavallaan diskurssiivisine vaatimuksineen, että mitä sä oot tekemässä ja millä ehdoilla, lähdekritiikki ja kaikki. Ja sitten toisella puolella, tai sitten janan niin kuin toisessa päässä, romaani, just kaikki ne niin kuin vapauksineen, jota sun teksti käyttää. Ja sitten välillä on tämä niinku kolmas alue, ja se on tämä resi-alue. Eli tietyllä tavalla oma elämäkerrallisuuden ja elämäkerrallisuuden alue. Musta se on aika hyvä, mutta ei sitä nyt voi tällaisella ilmoituksella Suomeen saada. Valitettavasti. Lisää kysymyksiä ja puheenvuoroja. Tässäkin mun huomiotani Riikka Pelon esityksessä pari tämmöistä hyvää yhdyssanaa, mihin oli kiteytynyt paljon ajatuksiin. Ehkä tämä hengityslaulu tuli aika tarkkaan selvitetty, mutta tämä toinen sitten oli lyhyesti vaan siellä kuitattu sydänlause, siis jos voisi vähän enemmän sitä, mikä se sydän olisi. Joo, se on käsite, jota mä oon käyttänyt sellaisissa harjoituksissa opiskelijoille, kun ollaan lähdetty etsimään henkilöhahmon rytmiä itse asiassa. Mä oon elokuvaopiskelijoiden kanssa ja sitten kyllä luovan kirjoittamisen puolella. Mä oon teettänyt sellaisia harjoituksia, mutta se ehkä jollakin tavalla nousee myöskin siitä, että mulle on ollut kauhean keskeistä koko ajan sen niin kuin henkilöhahmon rytmin. Henkilöhahmon niin kuin rytmiikan löytäminen monella eri tasolla. Niin kuin, myös tässä romaanissa ja jollakin tavalla niin kuin lähteä siitä, että sen henkilöhahmon sydämenlyönnit ja poljennon sekä ruumiillisena että emotionaalisena asiana jollakin tavalla kuulee. Ja mulle sitten ne on ne sydämenlyönnit ehkä ollut tämän Ariadna Ehronin osalta, ne on jotenkin niin kuin, hän on herännyt henkiin ikään kuin
jollakin tavalla hahmona näiden tiettyjen kysymysten, näiden tiettyjen lauseiden kanssa. Ja niitä mä olen ikään kuin kuljettanut mukana, niin olen koettanut löytää sitä hänen omaa poljentoaan, hänen omaa sydämensykettään ja hänen kielellistä rytmiään sitten myöskin tähän teokseen. Mutta sitten mä olen sitä käyttänyt ihan metodisena ikään kuin sydänlauseen. En tiedä, tuleeko se nyt edes mistään, ei luovan kirjoittamisen tai mistäkään teoriasta, mutta sitten olen pyytänyt just opiskelijoita myös usein tekemään sitä, että ne lähtee etsimään sydänlausetta, jota voi eri tavalla myöskin sitten niin kuin kielellisesti tai visuaalisesti tai äänellisesti tai liikkeellisesti lähteä myös ihan purkamaan. Ja näyttelijän kanssa me ollaan tehty sellaista improvisaatiota myöskin, että ne ovat niin kuin ikään kuin toistaneet sitä lausetta ja lähteneet etsimään sen vainoa ja erilaista rytmiikkaa. Että sillä on ollut ihan tämmöinen vähän yhtä konkreettinen kuin tällä hengityslaululla alkuperäisesti. Tuli tuosta mieleen, vaikka ei muuta kysyttykään, että tietyllä tavalla siis toi, että sun niin kun se semmoinen elämänkerran niin metodin niin kun se hienous on tavallaan just siinä, että perinteinen elämänkerta on tietyllä tavalla semmoinen vaiheittainen ja Englund kysyy hienosti sen, että tämmöinen perinteinen elämänkerta kysyy aina, että missä vaiheessa. Sitten hän kysyi, että missä vaiheessa Kristiinasta tuli Kristiina. Mutta että tällaisessa niin kun, vähän niin kuin moniselitteisessä tilassa olevassa elämäkerrallisessa tekstissä tämmöistä, niin kun, tämä kysymys asettuu ihan toisella tavalla. Se ei ole mikään semmoinen niin kun yksittäisten niin kun vaiheiden kautta itseksi tulemista, vaan tietyllä tavalla sen niin kun, sitä voi katsoa tavallaan niin kuin mistä vinkkelistä vaan. Tai näin mä sen, näin mä sen tavallaan ymmärsin. Ja yhdellä osalla niin kun ajattelee, että se koko niin kun romaanin rakenne tietyllä tavalla jonkinlaista niin subjektiviteetin rakentumista kuvaa myös sen takia. Siellä on niin kun välissä ja limittäin näitä hengityslaulun lapsuuden varhaisia pätkiä on limittyneenä niihin tiettyihin sitten niin kuin traagisiin hetkiin. Ja mä ajattelen, että ne jollakin tavalla se kielellinen aines siellä niin kuin mielessä ja kehossa, se on edelleen olemassa niinä hetkinä, kun tapahtuu taas tapahtuu jotakin muita asioita ihmiselle, mutta ne on jatkuvasti jotenkin niin kuin jollain tavalla, tai niitä on mahdollista nousta siihen niin kuin myös niin kuin kielen ja mielen ja tietoisuudenkin pinnalle ja jotenkin, että siihen niin halusin jotenkin uskoa tuon rakenteen kautta. Että ne ei ole siellä peräkkäin nämä, että on tämä lapsuuden kokemus ja lapsuuden tarina ja sitten mennään siitä eteenpäin, vai jollakin tavalla nämä asiat on ikään kuin yhtä aikaa meissä läsnä. Sellaista minun kuvaa siinä, että pyritään rakentamaan ja myös, että se on koko ajan suhteessa toisiin ihmisiin, eikä ole koskaan sellainen yksittäinen sulkeutu. Asia, johon olen tässä törmännyt. Oikeastaan se toteutui vähän näissä esimerkkeissäkin. Niin miesten ja naisten elämänkerroissa on missä ja eroja. Ja onko se niin kuin laajempikin ilmiö, että miesten elämänkerrat on tämmöisiä hyvin noin systemaattisia, siellä yleensä puhutaan vallasta ja valtarakenteista ja toiminnasta ja vähän sodistakin sun muusta ja taas naisten elämänkerroissa. Häpeä. Älä nyt keskeytä. Siis naisten elämänkerroissa niin puhutaan hyvin usein asioiden aika monimutkaisesta käsittelystä. Siinä toimitaan tunteiden tasolla ja ties millä tasolla. Niin kuin tässä oli esimerkkinä Kristiina ja tämä Sveta ja Eva, niin he ovat tämmöisiä vaikka monimutkaisia tyyppejä. Sitten taas Gustav Adolf ja varsinkin tämä Uksenstierna siellä takana, niin hyvin määrätietoisia. Hamsun oli kuuro. Mutta nämä havainnot on tullut tämmöistä elämänkerrosta kuin Aurora Karamsinista ja sitten tästä Pietarina Katariinasta ja sitten tämä Kiinan viimeinen keisarina. Siellä just kun naiset joutuvat törmäämään aika kummallisiin juttuihin tässä elämässä varrella, niin se tekee niistä elämänkerrostakin vähän sellaisia toisenlaisia kuin miesten elämänkerrat. Onko tässä Anteeksi. Nyt jotakin systemaattista eroa? Anteeksi. Siis on ihan hauska kuulla niitä esimerkkejä.
Anteeksi, mä pyydän kovasti anteeksi. Ei mitään, olen innostuva osallistuja, mutta mä olen ainakin lukenut mieskirjailijan elämäkertoja, joissa on tunteita ja syvyyksiä ja ristiriitoja ja kuohuntaa ja vaikka mitä, voisin luetella vaikka mitä nimiä. Mua kiinnostaa hirveästi semmoinen asia, kun nyt on vaalikevät, niin nämä auktorisoidut elämäkevät. Ne on mun mielestä ihan vihoviimeisiä, että aina vaalien alla nimenomaan useinkin kyllä mies ehdokkainen auktorisoidut elämäkerrat ilmestyvät ja sitten nämä elämäkerran kohteet ilmoittavat joko hyväksyvänsä tai hylkäävänsä sen kirjan sen mukaan, onko se auktorisoitu vai ei. Ja mun mielestä se on niin kuin epäkiinnostavinta, mitä ikinä voi olla. Että kun ajatellaan esimerkiksi, mitä armirakiasta on nyt viime aikoina tehty, hieno näytelmä, elokuva en ole nähnyt, ja koko joukko kirjoja, siellä oli kukaan auktorisoinut tätä kerronnan kohdetta, ja ristiriitaisena ja särmykkäänä, traagisenakin, hän on oikea ihminen, ja hänen taiteilijuutensa ja hänen saavutuksensa ei mitenkään siinä pienä. Joo, no se on tosiaan niin kuin nämä poliitikkojen elämäkerrat, se on kanssa tosi vanha laji, että sehän ei ole vaan tämän ajan ilmiö, että niitäkin kirjoitettiin jo muinoin antiikissa, että sitten historioitsijat kirjoitti ja sitten niin kuin ihmiset, jotkut kirjoitti itsekin ja totta kai esitti itseensä niin kuin myönteisessä valossa ja siis tavallaan vaikka jotakin keisarin Gallian sotaan, niin se on kirjoitettu just siinä tarkoituksessa, että viisainta tavallaan niin kuin kirjoituttaa niin kuin luottohistorioitsijalle, että sitten ei tulevat historioitsijat vääntele asioita ja että sama koskee jotenkin nyt, jos hakee jotakin vertailukohtaa, että ne on tietylle yleisölle kirjoitettuja nämä tämmöiset. Sitten on totta kai sellaiset suuret poliitikot, tai sitten jos on ollut niin kuin kansallista kuuluvuutta tai jotakin niin kuin laajempaa, no, Barack Obama ja tämmöiset, että herättää niin kuin laajempaa kiinnostusta, niin eipä niissä ole kauhean paljon sitten tullut kuitenkaan semmoista niin kuin ristivetoa, että se, en mä osaa oikein sanoa, että ne on että ne ei ole kirjoituksena kauhean kiinnostavia, että ne on tiettyyn muottiin valettuja, aika pitkästyttäviä usein tosiaan. Tarkoitushakuisia, uskotko Kyllä. Mulle tulee sitten taas kaunokirjallisuuden puolelta sellaisia esimerkkejä, joissa niin kuin ollaan miespäähenkilö, oltaisiko ehkä kuvattu tällä tavoin, kun tuotiin siinä, että naisten elämäkerroissa ihminen esitetään ristiriitaisempana ja tuteellisempana olentona ja jotenkin syvemmältä, niin sitten ehkä se on niin kuin sallitumpaa sitä. Taiteilijahahmoihin liittyvissä teoksissa miestenkin osalta tulee Vilholammesta kertova tämä Paavo Riitalan elämä on kaunius, esimerkiksi yhtenä tämmöisenä elämäkerroissa. Jumala on kaunius, joo, aivan. Sitten on toi Reimaloron elämä on rakkaus. Siellä oli toinen nimi vaan niin kuin esityksellä, joo, Jumala on kaunius. Siinä, mutta sitten niin kuin valtaa, ehkä tällaisiin niin kuin valtaan liittyvissä tai vallan läheisyydessä elävien historiallisten henkilöiden kaunokirjallisista kertomuksista, joissa jollain tavalla inhimillinen ristiriitaisuus on läsnä, niin mutta just itse asiassa nämä Per-Olof Enquistin kirjat, Henkilääkäri ja matkamies, on molemmat jotenkin sellaisia, että siellä kyllä on se niin kuin historia ja politiikkakin tästä ja uskonnollinen vallankäyttö ja tällaiset asiat, mutta sitten myös ihminen niin kuin syvästi ristiriitaisena ja erilaisten niin kuin voimien heiteltävinä. Ja sitten taas Silari Mäntelin nämä susipalatsi ja tämä toinen teos, joka kyllä käsittelee voimakkaasti niin englannin historiaa ja vallankäyttöä ehkä vähän niin kuin sivusta katsojien näkökulmasta, mutta kyllä sieltä niin kuin ihminen elämä ja kokeminen tai kokemuksen niin kuin rakentuminen on hirveän sisäisesti tarkkaa tutkittua ja toisaalta kauhean maanläheistä ja juurevaa. Ja nämä ehkä, siinä on tietysti naiskirjailijakin. Joo, ja sitten ehkä Panu Rajala on sitten kuitenkin nämä sekä Unionistika Mika Valtarin elämänkerta että sitten tämä Olavi Paavolais
juttu, niin kyllä niissä on molemmissa siis sillä tavalla, että hienouskin se, että kuvataan niin kuin mieshahmoa niin kuin ristiriitaisena ja aika kompleksisena ahmona. Ne on kanssa nuotitettuja ja sillä tavalla ei kauheasti ota sellaisia runoja vapauksia eikä mennä henkilön mieleen tai kuvaamaan sisältä käsin. Mutta ei myöskään esitetä sellaisena identiteettiä tällaisena. Ketkä on vallassa ja ketkä on taiteilijoita, siis siinä on niin, se ero, että voitinkin viedä sinne vallan puolelle. Valta on ehkä se ydin. Ikävä kyllä, kun sitä muuten kautta alkaa livahdella ihmisiä yhä enemmän ulos, niin jos lopetellaan tähän, kiitos puhujille samalla paljon, se olisi tavattoman mielenkiintoista. Kiitos yleisölle.